tilanteen koht siltään oivalsin. Tai ainakin mä silloin luulin näin. Ja kunnioittaa muistojansa tahdoin tietenkin. Niin vaiti seistiin hetki vierekkäin. Sitten kymmenkunta metriä mä siirryin eteenpäin. Ja viikatteeni uuteen iskuun kohdin. Mut jälleen tarttui isäntämme kiinni kädettäin. Kun syynä kuulin vannoin, etten palaa takaisin. Kuulkaas hei, on sekin pyhä paikka. Se leikkaamatta jää, seisoi katsomassa juuri siinä Magnut Partnerin. No joo, pyhä paikka ja